No heipä hei arvoisa YouTube ja miksei myös muutkin videopalveluiden käyttäjät. Makutestiä pukkaa. Tämä olisi niin sanotusti sponsoroitu makutesti. Tämä ei ole Hartwallin sponsoroima, vaan Tiian sponsoroima. Hän osti minulle tämän näin ja lupasin sitten tehdä makutestin. Tai siis sillä ehdolla ilmeisesti osti. No, tässä tämä nyt on. Tätä on haukuttu ympäri YouTubea ja ties missä muualla, ei kuulemma ole hyvää, mutta Hartwallin limonadi S, miksi lähtee kokeiluun, vai onko tämä X, missä X, S, niin, no se on se karkki olisi kyseessä, siis näitä myydään, näitä karkkeja, tai semmoinen pussia myydään. No niin, asiaan. Tämä on vähän muuten sitten ylivalottunut, kun mä teen pientä kameratestiä tässä, mutta mitä väliä. Pauksahti, eli poksahti. Oho. Joo, siis Tiia on aivan oikeassa. Tässä on pieni semmoinen salmarin tuoksu. Eli mut itse asiassa tulee kauhean äkkiä kyllä se makeakin, semmoinen sokeri, niinku karkin tuoksu tulee. Onko pohjalla mitään mössöjä? Ei oo. Tää on jääkaappi kylmää. Sillä erotuksella varmaan monet, koska ne on varmaan ottaneet sen suoraan vaan hyllystä. Mutta tämä on nyt jääkaapikylmä ollut siellä päivän kaksi. Kokeillaan. Ei siis, oikeasti nyt tulee ihan, nyt tulee paha olo. Mä maistan nyt kuitenkin. Hyvin varovasti laitoin niin kuin alaspäin menemään, mutta tässä on tosiaan jo sen mustan karkin maku niin kuin päällimmäisenä, mutta ja sitten on tämä vähän niin kuin laimeeseen sekamehuun sekoitettu tavallaan se tumma karkki, se musta karkki. Et se on vähän niin kuin sellainen salmiakkinen, mutta ei ihan kuitenkaan. Tämä on kyllä kummallista, kun tämä on tämmöinen liilan värinen. Tässä on siis väri on liila. En tiedä, miten se näkyy tässä valossa teille, mutta mun naama on ainakin ylivalottu ihan selkeästi, mutta no. Etä kyllä mitään herkkua on. Terveesti muuten ismin laulaa, jota ei sanonut. Antti Annoni. Mitä olla tasaraa? Ei tää oo kyllä. Ei. Tää on pahaa. Tää on siis ihan oikeasti pahaa. Kyllä te kaikki muutkin olette oikeassa olleet. Nyt ei tapahtunut semmoista efektiä kun Niilon jutussa, kun se värskaa vissyä, tai anteeksi, mineraalivettä maistoi ja haukkui sen pilalle, niin tästähän tuli tuosta värskasta se mun lempivissyni mineraalivedestä, tai mineraalivesi. Mutta joo, tässä nyt ei käy sillä tavalla, että tää on ihan aidosti pahaa kyllä kanssa. Ja tää on todella kallis, tää maksaa yli pari euroa tämmönen, ja tää ei oo edes mikään niin kuin, että tämä on vain hetken aikaa myynnissä, vaan siis tämä on ilmeisesti pysyväksi tullut. Tätä myydään niin kuin myös 1,5 litran versiona, ja tämä nyt on tämä 0,5. Nessukissa haluaisi maistaa tätä, mutta se ei kyllä saa tätä. Joo. Sitä on paha. Totta kai mä tämän juon, en mä tätä pois heitä, että sitä virhettä hän ei saa tehdä, kun tää on niin kallista, niin nyt kyllä nautitaan sit vaikka sit näin. Hyi helvet, hyi saatana. Siis tästä tulee vaan pahempaa, siis tää ei niinku,
tämä ei parane tavallaan, niin kuin, että siihen tottuisi tai silleen, niin kuin, vaan siis tästä tulee koko ajan pahemman makusta, mitä enemmän tätä juo. Siis mä lapsena tykkäsin tehdä sitä noin huoltiksilla, kun siellä on se semmoinen limuautomaatti, missä on monta makua. Niin mä tein silleen, niin kuin, laitoin niin kuin aina sitten lasiin, niin niitä kaikki makui samaa. Ja tosi usein tein silleen. Niin tätä ei voi edes verrata siihen. Että nykypäivänä sekin on paha, jos mä ottaisin, mutta ei näin pahaa. Että vanhetessaan tavallaan niin kuin monessa asiassa, missä lapsena tykkäsi, niin ei sitten tykkää enää aikuisena, niin se on vähän semmoinen se sekoitus sitten. Mut tota noin, niin, joo, tää ei kyllä. Mä en usko, että mä olisin edes lapsena tykännyt tästä. Tää menee jotenkin niin, kun mä en tykännyt silloin mistään semmoisesta laimeesta karkeasta muutenkaan, että sitä makuu piti todella olla. Ja tää on niin kuin semmoinen, että laimeeseen mehuun laitettu hiilihappoja ja sitten sitä salmiakkia vai lakritsia, kumpaa se nyt onkaan. Nessu elä viittinyt siihen tulla hillumaan. No haista. Se ettei nyt ikävä kyllä näe. No ei välitä Nessukaan. Ei ole Nessu approved myöskään tämä. Sitten lopulta ne kuuluisat Niilo-sanat tästä tuotteesta. Mä annan tälle 1/5. Tätä pystyy juomaan, jos tällaisen on vahingossa itsellä jotenkin kummallisesti saanut tai ostanut. Mutta tää jo tosiaan jää tähän kertaan. 1/5. Taitaa olla ensimmäinen mun makutesteissä, mikä saa näin vähän. Joo. Tää vetää niinku, tää on pohjasuoritus. Näin. Täältä tähän.